Avaa TS iPad ja iPhone-sovellus klikkaamalla kuvaketta. Kirjaudu sisään omilla tunnuksillasi. Valitse haluamasi lehti. Selaa lehden sivuja vetämällä. Lue juttu isompana klikkaamalla sitä. Voit suurentaa ja pienentää tekstiä painamalla A+ tai A-. Siirry jutusta toiseen painamalla sivussa olevaa nuolta. Voit palata lehtinäkymään klikkaamalla uudelleen juttua. Pääset sivunäkymään painamalla kavalkaadinäppäintä. Voit valita haluamasi sivun klikkaamalla. Kun haluat katsoa jutun kuvia, klikkaa ensin juttua, sitten yksittäistä kuvaa. Voit selata kuvia raahaamalla niitä. Kun haluat tarkastella yksityiskohtia, voit zoomata nipistämällä auki tai kiinni 2 sormen avulla. Voit etsiä lehdestä sanahaulla painamalla suurennuslasia. Jos haluat lukea lehteä pystyasennossa, käännä yksinkertaisesti koko tablettia. iPad- ja iPhone-versioista löytyvät myös TS-viikkoliitteet.